Tervehdys taas. Tänään puhutaan E30:n parissa ja olisi tarkoitus nostaa auto pukkien päälle. Päästäisiin vähän paremmin sieltä alustasta katsomaan noita ruvastepaikkoja myös. Ja tuossa aikaisemmin, kun mä mainitsin myös, että löytyy sitten aika paljon lisää tommosia ruvastepaikkoja, koloja, mitä olettiin aluksi, ettei ole niin paljon. Mutta päästään sieltä rengaskoteloiden kautta vähän paremmin sitten availemaan paikkoja. Ja katsoa sieltä kans sitten tilannetta. Mutta mennään seuraavaksi, nostetaan auto ylös ja ihmetellään sitten itse videoparissa, että mitä kaikkea sieltä löytyy ja mitä kaikkea vielä duunataan tässä jaksossa. Mutta ei siinä, nostetaan. Tässä auto nostettu näiden pukkien päälle. Mun nyt näitä 4 kappaletta oli ja edessä on vähän tommoset kestävämmät ja takana ei niin kestävät. Pitää varmaan hommaa tohon muutamat lisää, että saa semmoisen lisävarmuuden sitten, että auto ei tuu niskaan. Mut nyt se olisi nostettu. Seuraavaksi mä otan siitä vanteet irti. Ja nyt mahtuu jollain tavalla sitten tonne auto alle. Totta kai siis makaamaan, et ei tässä kauheasti mitenkään tilaa. Mutta seuraavaksi renkaat irti. Nyt on renkaat otettu irti. Ja mä ajattelin, että nyt rengaskotelo, kun on aika likaset, siellä sitä aikaisempaa kuraa, mitä tuolta tullut matkan varrelta. Ja nyt mä teräsharjalla vähän raaputaan sitä pintaa sieltä esille ja sen jälkeen päästään vähän tarkemmin katsoa, että missä siellä kaikkialla sitä ruostetta enimmäkseen. Ja eli tosta nyt vähän niinku kuraa veke, niin näkee hyvin. Tää puoli nyt näyttää suht koht hyvälle, mutta sitten katsotaan, mitä tuolta kulmista paljastuu ja näin edespäin. Toi toinen puoli oli vähän pahemmassa kondiksessa. Tääkin on varmasti paljon parempi työkalui puhdistaa tuota pintaa, mutta tää oli nyt tässä käden ulottuvuudella tuo teräsharja, niin sillä mennään. Eli tästä kun katsotaan, niin loppupeleissä tähän näyttää aika hyvältä, mutta täältä kun otetaan massaa vähän eestä pois, niin eli puukalla vaikka tästä vähän ottaa tätä massaa pois eestä, niin nähdään kyllä aika hyvin, että miten on rapistunut tää täältä itse massan alta. Nää kaikki pitäisi kaivaa nämä massat tästä esille ja sit katsoa, että miten kaikkea siellä niinku oikeesti, missä kaikkialla siellä on nyt. Tuosta kun katsotaan, tuossa on nyt isoin. Tän sai ihan taivutettu, toi aika happamassa kondiksessa. Sitten katsotaan tuolta, eli toi oli se kohta, mistä mä silloin kokeilin lyödä läpi ja ajattelin, että että nyt menee uusiksi sitten, niin tonne pitää tehdä ihan kunnon tukea. Ja sit pitää jatkaa, että tuostakin kohtaa kun näkee tuommoista ruoste alkua, niin ihan varmasti menee läpi. Et kokeillaan ja katsotaan, että miltä sit näyttää. Mennään se. Paljon vaatinut. Ei tästä kyljestä lähde. Tuosta vähän esille, niin kyllä tää kaikki pitää, tosta pitää purkaa kaikki hilppeet pois eestä ja sitten katsoa tuolta alhaalta lyö, että meneekö se läpi ja hiotan ne kaikki esillä. Ja tosiaan joka kaari aika lailla samalla tavalla ja tässä pitäisi melkeinpä rupea purkaa nämä kaikki niinku irti, ottaa nuo jouset tuolta, iskarit vekeen ja jarrut ja akselit ja
perää ja putkisto, kaikki ottaa irti. Ja, niin se varmaan pitääkin aloittaa, että on enemmän tilaa tätä tehdä tuolla välissä kaiken näköistä. Mutta tässä niinku vähän niinku näki, että mitä se niinku, miltä tämä oikeasti näyttää, mitä täältä aina löytyy, että ei se päälle päin heti löydy. Että tossakin näytti tuo pintapuolisesti, kaikki oli ihan kondiksissa, mutta tosta kun lyö sitten vähän eri paikkoihin, niin kyllä sieltä massan alta sitten löytyy nyt reikiä. Et kyllä se tota suola ja vesi pääsee vähän kaikkialta tuonne peltien väliin sun muuhun. Mutta tota, jatketaan tästä ja mulla varmaan akku loppuu, me joudun lataamaan ja huomenna ottamaan jotain lisäpätkiä. Tässä mä nyt sitten kaikki raaputan ja tota, kaivan esille ja varmaan sitten huomen purkaan noita osia tosta irti ja sitten ihmetellään lisää. Uusi päivä ja akku olisi nyt ladattu täyteen ja tota, nyt mulla olisi ajatus lähteä täältä vasemmalta takaa purkamaan alustan osia, otetaan iskari, jousi ja jarrut, yms, tämä kaikki mitä tuolta lähtee irti. Ja tota, aloitetaan täältä vasemmat puolelta, mä otan siitä video ja sitten mä otan tuon oikean puolen irti sieltä. Ja aloitetaan tuosta iskari yläpää. Tosiaan 2 pulttia tuo ja sitten tuolla takana on vähän hankalassa paikkaa. Joutuu työkalulla tuolta kolosta ottamaan irti, että siihen semmoinen pieni nivel ja sitten pidempi 13 millinen hylsy. Vai 12, kumpi se nyt olikaan. Mutta tota, se otetaan sieltä irti, sitten saadaan se tuolta tipahtaa alas. Ja täältä iskari alhaalta 1 pultti veke, saadaan tota alaspäin, saadaan jousi pujotettu tuolta veke. Sitten lähdetään purkaa tota jarruja tosta irti. Ja tota, edetään tämän mukaan mitä tässä mennäänkään, niin katsotaan tuossa videon aikana se. Tosiaan räikkä, hylsy ja sitten nivel siihen, niin sit saa hyvin sen tosta irti. Ja tässä otetaan kans. Nyt on toi yläpää tosta irti. Iskarin alapää tosiaan 19 millinen lenkki, niin se on yhdellä pultilla kiinni. Noin. Nyt meillä on iskari käsissä. Iskari kun on irti, niin tää itse akseli tässä painuu hyvin tonne alas. Voidaan jalalla vähän avittaa tosta ja tosiaan sit vaan toi pujotetaan tuolta välistä pois. Ja tässä oli toi halppis säädettävä sarja, niin tässä on toi säätöpalikat ja itse madallusjousi. Täältä iskari alapäästä lähtee tämmönen kumityyny pois ja täältä yläpäästä sama homma. Laitetaan ne jemmaan. Tässä on jarrusatulien kiinnitystapit ja täällä tämmöset tulpat, kumitulpat. Nää otetaan 2 kappaletta irti. Sitten päästään tuonne liukutappeihin. Eli päästään sieltä avaamaan. Toinen sama homma. Sekin otetaan tosta pois. Sitten tosiaan mulla ei nyt hylsy ole tässä. Pitäis varastosta hakea, niin vedän tämmöisellä lenkillä. Mä tästä. Noin, nyt mä oon löysännyt nää täältä, nää liukutapit. Ja nyt mä voin kampea tän tästä. Ja tosiaan mä tässä vaiheessa, kun mä otan tän jarrusatulla kokonaan pois, koska ne kaikki me duunataan kondikseen, niin täältä voi ottaa tän jarruletkun kiinnityksen löysälle nyt tässä vaiheessa, kun toi on vielä tossa kiinni. Mähän on tossa napannut kiinni. No niin, tossa olis jarrupalat. Laitetaan nyt talteen, todennäköisesti ehkä tulee uutta, en tiedä. Itse asiassa nämä on varmaan uusit tossa joskus, mut ihmetellään ne sitten. Sitten tässä on meillä tää satula. Käännetään kohta toi jarruletku tosta irti. Mä tota laitan tosta ton jarruletku puristimen. Miten näkeeks tosta? Eli tosta laitetaan jarruletku, puristetaan alkuun kiinni. Ei tarvi kikkailla nyt heti.
Sit käännetään toi satula tosta irti. Ja kaikki jarruputket. Jarruputket ja nää pitää uusia, että noi on kyllä siinä kunnossa. Laitetaan kaikki uusiksi, kun kerta on purettu. Sitten tosiaan otetaan täältä tää itse jarrujen toi, mikä kiinnitys rukka vai mikä toi oikealta nimeltä onkaan, mut tää veke tosta. Tää tosiaan 2 pulttia irti, niin saadaan tosta. Tosta lähtee jarrulevy. Ja tosiaan käsijarrukengät täällä on ja täältä sitten seuraavaksi otetaan ne kaikki irti. Ja täällä on jonkinnäköistä viritelmää jo etukäteen kans tehty, kun tuo jarrukilpi on tosta ruostunut vähän puhki. Niin täällä on tämmöset pulttimutteriviritelmät ja tuolta on toi kilpi kans kilven kohtaan, kun tulee toi kiinnitys, niin siellä on jonkinnäköistä korjaushommaa tehty. No, uudet tulee, niin sitten periaatteessa ihan sama, että miten nää täältä nyt tulee pois. Kunhan saadaan nyt pois, että tuolkin on nyt tehty semmoinen kiinnitys, että se on tuolla toisen puolen tumpinaiseksi liimattu, että se tappi ei pääse pois sieltä. Täällä on nää jouset ja nää, niin yritetään metsästetään tähän kaikki uutta. Tänne alustan puolelle aika lailla. Tosta nyt näkee, että minkälainen patentti siellä on. Niin No mut se on väännettää muutenkin ruosteessa, niin se on väännetty tosta auki. Päästään etenään. Tuolta alhaalta otetaan ton käsijarrulinkun. Mikä tää nyt, tää rauta tässä on, niin tuolla 2 pulttia, niin tässä ja tuolla toisella puolella. Ne otetaan tosta irti. Käsijarrukahvalta otetaan mä löysäsin tosta jo tää toi mutteri tosta pois. Pujotetaan tuolta toi vaijeri pää. Mut toi on tosta vapaa, niin sitten auto alta vielä ottaa kiinnitys irti. Täältä nyt et pääsee tohon käsijarruvaijeri kiinnityksiin käsiksi, niin joutuu ottaa lämpöpeltiin vähän pakoputke yläpuolelta irti. Ne ruosteet tippuu suuhun. Ai, näit ruuveja vähän tosta irrottaa. Toki mullakaan ei oo haju, mitä tuo niinku pelli takana käytännössä on, että minkälainen kiinnitys, jos siellä on kiinnitys. Et en oo kans ennen tehnyt, et sitten samalla sitten tulee tutuks kuin purkaa. Missäs täällä on vielä? Voi helvetti. Ota putke takaa. Sisältä on nyt ihan jees purkaa kamaa, kun ne oikeesti lähtee irti, mutta täältä alhaalta kaikki tuntuu olevan niin jäykästi ja kovaa kiinni ja on ruostetta ja pulteista lähtee kantatyyliin, kun on niin pehmeätä kamaa. Katsotaan edetään tässä hitaasti, mut silleen suht varmasti. Vielä tää yksi pelti, niin saadaan yksi pelti vai yksi tämmönen ruuvi. Niin nyt on vittu.
tästä tämmönen lämpöpelti tosta saatu veke. Mä laitan nää ruuvit nyt takas tonne holleille, niin en laitakaan, ei oikein suostu suoraan tosta menee. Laitan tos myöhemmin. Joo, tosiaan noi vaijerit menee tuolta tankin yläpuolelta ja näin mä suoraan näen, että miten ne lähtee, enkä tiedä suoranaisesti. Et edetään tässä nyt sitä mukaan, mitä tuossa tulee kamaa eteen ja puretaan sitä ja sitten katsotaan, missä vaiheessa päästään mihinkin käsiksi, mutta joo, katsotaan, otetaan tuosta jotain vielä irti ja sitten se olisi tältä päivältä siinä. Nyt mä tosiaan isken ton jaroletkun puristimen tonne taakse, mä tiedän näkeeks tuolta, mutta tonne seuraavalle letkulle. Ja nyt mä tossa taivutin peltiin, niin näkee vähän paremmin tosta. Elikkäs tonne laitetaan 14 millinen lenkki tohon jaruletkun kiinnityspisteeseen. Ja mä pidän nyt lukkopihdeellä tosta toiselta puolelta kiinni, kun se on niin ruostunut toi pinta, niin pääsee helpoiten. Putket menee uusiksi, niin tosta nyt pyörittelen letkuun nyt irti. Tää letku näyttää hyväkuntoiselta, ei oo niinku halkeamia. Mutta katsotaan, tuleeko näitä tilalla sitten kans jotain ihmeempää. Mut siinä on itse ton vasemman takajarrustalan jaruletku. Eli toinen pää tulee suoraan jarruseltulaan ja tää tulee tohon jarruputkeen. Jarrukilven noin kiinnityspultit, niin toi oli ihan kulmat menneet tossa lukkopihdellä. Lukkopihdellä sen sai tosta auki. Eli tohon ei enää toi 10-millinen lenkkikään oikein jelpannut, kun pyörii pelkästään tyhjää. Mutta se siitä irti ja sitten toi vieräinen. Tästä nyt lähti ihan ihan kääntämällä sai vielä pidetty tosta ne. Noin. Nyt on tää jarrukilpi täällä vapaana. Ja niin. Tää nyt lähtis lopullisesti sillä irti, jos mulla olisi toi napa prässättynä tosta ulos. Mutta tää nyt on melkein kokonaan rikki, niin tällä hetkellä mä väännän ton tosta välistä vaan. Siinä. Sinne sit tulee uusi kilpi sitten, kun on toi prässätty sitten jossain vaiheessa irti. Ja nyt meillä on sitten täällä puolella, kun täältä mun puolelle kattoo, niin täältä ABS-tunnistin. Siitä otetaan se pultti irti ja katsotaan lähteekö se tunnistin siitä ehjänä. Itse asiassa todella hyvin lähti tosta tuo apsitunnisten. Siellä oli hyvät rasvat välissä, ei oo juuttunut kiinni. Ja tosta vierestä kun katsotaan, niin toi kiinnike irti. Sitten tosta toi kiinnike irti. Tuolta. Tuohon sisälle se menee, niin tässä täältä hanskat pois eestä, niin tässä on toi liitos. Se liitin siitä otetaan irti. Tosiaan liitin lähti ihan vetämällä. Tässä on tommonen kumitiivistä, mikä pitää sitä tuo läpivienti. Noin. Se työnnettiin tonne läpi ja lyödään toi liitin tonne. Täällä päässä nyt kun on kaikki irti, mitä ABS-tunnistin on meillä käsissä. Se lähti hienosti. Sitten tosta voitais vielä toi vakaajan tangon kiinnitys ottaa, tai toi koiranluun pultti irti ja mutteri tosta alhaalta. Noin. Nyt on se irrotettu tuolta ja tää lähtee sitten ihan tuonne vähän rasvaa laittaa ja puristaa papukaijapihdellä sen ulos. Toi melko vetämällä tuolta lähtee ja
Tämmönen pieni kynnys tossa on. Tuo on vähän hapertunut toi kumi tosta, mutta... Tässä oli tää jakso kokonaisuudessaan, jakso 5, ja ensi jaksossa sitten jatketaan siitä, mihin jäätiin. Ja tosiaan pikkuhiljaa edetään ja otetaan nyt sitä, mitä tuossa vastaan tulee, että tosiaan kun yritetään jarru vaijeri ottaa, niin ei vaan yksinkertaisesti pysty, kun pitää purkaa sieltä kaikkea muutakin edestä. Mutta kaikki ne on sieltä purettava, että päästään sinne peltiin sitten paremmin käsiksi ja ei siinä, jatketaan tällä samalla kaavalla ja sen semmoista, niin ensi video sitten taas ja se on tällä kertaa morjessa.